Good morgonella! Tää V-Logi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Autotuden kanssa. Ja tässä V-Logissa etsitään Bisonemafian kaikista sottasin konehuone ja sitten pestitäs. Mä en ole ikinä konehuonetta pessy, joten tää on aika tämmönen mielenkiintoinen kokemus. Tässä on hyvä katsoa, että näkyykö jotain öljyvuotoja tai isompia katastrofeja. Tää on kyllä niin hyvin niin kuin suojattu ja laitettu, niin tää ei katastrofaaliselta mun mielestä näytä. Mutta mä epäilen, että Opelissa, niin siinä saattaa olla vähän eri meininki. Tää auto on kokenut kovia tänä vuonna. Tupe osti tän sketsikuvauksiin ja täällä on vähän ajettu driftingia ja vähän kuvailtu sketsiä. Mutta tsekatkaas tätä. Tämähän oikeasti näyttää vähän sotkuselta. Siellä on vähän tämmöistä öljymäistä tavaraa. Aika. Tuota nestemäistä. Jotenkin se vähän tuolta pruihkii jostakin. Ai että kunnolla pinttynyttä. Voittaja on selvä, kyllä. Tää on, ja plus tää sitten on vähän tämmönen haastavampikin, koska tässähän päästään suoraan näihin kaikkiin käsiksi, että miten se sitten pitää tehdä. Mutta ruvetaan hommiin. Homma lähtee liikenteeseen. Konetilan vaahdotuksella käytetään King Arthurin Total Snow Foamia siinä. Tässä nyt pitää olla sen verran kuitenkin kärppänä, koska tässä on näitä sähköosia ja akkuja ja muuta, kun painepesurilla vaahdotetaan, ei ihan vedetä täysillä paikalla. Vaahto on vaikuttanut sinne jonkin aikaa, joten huuhellaan pois. Seuraavaksi käytetään tämmöistä Autofinance Eradigilate, jota on oikein niin kuin konepesuun tarkoitettu kaikille pinnoille ja käytetään vielä harjaa, että saadaan se oikein niin kuin tonne ja sitten taas annetaan vaikuttaa vähän. No kaksi erikokoista harjaa saadaan varmasti jokaiseen soppeen tonne noin menemään oikein kunnolla tätä. Tässä näkee hyvin, että miten lihainen tuo konetila oli. Miten tää on todella öljyinen. On kyllä jännä, että miksei ikinä ole uskaltanut itse pestä konetilaa. Eihän tässä ole kun sutii menemään. Ja sitten huuhdellaan. No nyt tulee semmonen mielenkiintoinen vaihe, nimittäin me saatiin uusi tämmönen työkalu. Tsekatkaas tää. En oo ikinä ennen käyttänyt tämmöstä. Nyt kun me ilmalla kuivataan sitä, niin kannattaa myös olla varovainen niiden liittimien kanssa. Nimittäin nyt kun paineella sinne ilmaa pusketaan, niin sehän saattaa työntää myös sen veden sinne liittimeen. Joten ollaan varovaisia, mutta silti vähän pitää testata, että mihin tästä koneesta nyt oikeasti sit on. Tässähän löytyy ihan mielettömästi, siis ei hittolainen. Siis niinku, tää on niinku suihkumoottori lähtis kääntyy. Ja sitten puunataan IPAlla ja mulla on valkoinen liina, aivan bränihkä. Miten likaiseksi mä saan tän valkoisen liina? Se on nyt pointti tässä hommassa. Mä oon hetken aikaa sitä puunannut ja tsekatkaa sitä mun rättiä. Tää oli alun perin aivan valkoinen, ei ehkä niin valkoinen enää. Mä rupesin miettimään, että tää IPA on kyllä kovaa ainetta. Enkä tätä Autofinancea ennen käyttänyt. Tehdään pieni testi. Eli laitetaan tässä näin, on vielä aika hyvin skurppa. Laitetaan puolen väliin IPAlla ja puolet sitten Autofinancella. Niin katsotaan mitä käy. No tässä nyt pystyy vertailemaan, eli molemmat toimivat todella hyvin. Mä jätin tähän keskelle vähän likaa, että se erottaa nää. Mutta täytyy sanoa, että ehkä se oli putsaajastakin vähän kiinni, nimittäin tuohon jäi vähän skurppaa. Ja
tuon sitten putsasin tarkemmin, joten kyllä nyt autofineeseen vei. Mutta tehdään omat päätelmät. Kumpi sun mielestä on parempi? Tämä on kyllä hauska, kun niinku kuvittelee puunaneensa joka puolelta. Mutta tää on niin, niin skurppanen tää konehuone, että sitten kun täältä tulee joku niin oikein likainen kohta, niin sit se on vaan pakko, niin kun, pakko ottaa vähän liinaa ja vähän puuna tästä. No, nyt mennään viimeistelyvaiheeseen. Elikkä Classic Protectantilla, tää on kovien pintojen suoja-aine, niin tällä nyt viimeistellään tehdään semmonen bling bling luukki tähän. Kyllä tosi hyvä ainetta. Siis täällä tulee semmonen niinku oikein semmonen niinku bling bling luukki näihin kaikkiin muoviosiin. Noniin, nyt se on viimeistelty. Näytän tähän ennen ja jälkeen kuvat, niin sä saat olla tuomari, että muuttuko se yhtä. No kyllä se munkin mielestä jonkin verran muuttu, mutta on täällä paljon hommia, mitä niin kuin mä seuraavan kerran vähän hotsittaisi tehdä paremmin. Eli esimerkiksi tässä näin, niin on niin tämmöstä pinttynyttä skurppaa, että tän voisi vetää painepesurilla tuosta oikein läheltä ja aika kovalla painella. Siis kyllähän toi nyt kestää, mutta niin kuin, sitä on vaikea saa millään muulla oikein hangattua, kun toi on paljon tässä. Niin kuin, sitä on niin kuin oikein kerääntynyt, toi on jotain öljyseosta. Ja sitten tuolla on kyllä aika tuommoisia piukkoja paikkoja, että se on selkeästi niinku vähän liuottanut ne pesuaineet sitä, että niitä saisi niinku puunattua, mutta millä sinne niinku yltäisi. Niin seuraavaan kertaan jäi tää niinku tää master-tason pesu, elikkä tää oli hyvä tämmönen treenityö. Seuraavan kerran voisi ehkä paneutua oikein urakalla semmosen niinku ääkä hienompaa autoa, vähän ehkä semmoisen, niinku, mikä niinku sielu lepäisi ja niinku tuntuisi hyvältä saada joku niinku semmoinen klassikko näyttämään niinku parhaalta. Eli niinku, klassikko pyhäkunta, vaikka kyllähän tämä Opelikin nyt aika klassikko on, mutta ehkä nyt vähän erilaista klassikkoa tarkoittaa. Jos tykkäsit tästä vlogista, laita peukkua. Tuosta alapuolta löytyy kaikki nämä tuotteet, mitä tähän käytettiin. Nähdään seuraavassa vlogissa. Morjens! Yes!